Äänitesti, äänitesti, 1, 2, 3, 4, 5, 6. No kuuluuhan ne äänet. Hei, tervetuloa kuulkaas uuden videon pariin. Ja tällä videolla puretaan laatikko. Katsotaan, mitä tämä laatikko on syönyt sisäänsä. No, kyllähän te tiedätte videon kuvauksen perusteellakin, että mikä täällä on. Täällä on Canyonin Grizzly Escape. Ai, tuleva reissujuhta vailla vertaa. Tätä pyörää on meinaa tullut odotettua aika kauan. Sen verran on mehustellut ajatuksella. Että kumminkin tässä pyörässä on napadynamo, että sä voit ladata niin kuin puhelinta. Ja toki se napadynamo myös pyörittää fillari omia valoja. Niin on jotenkin jokseenkin näppärä. Ja samoin tässä Canyonin Grizzly Escapeissa on niin tarakat. Pieni etutarakka ja vähän rouheempi takatarakka, joissa on sitten kiinnityspisteitä niin vaan vietävästi. Mutta ei kai siinä. Pitemmittä puheitta. Hypätään tämän laatikon kimppuun. Näin. Tän näköinen härveli. On komea pyörä ja pyörä vailla vertaa. Eli pikkasen nopeampi unboxing video tällä kertaa. Mutta se ei olekaan tarkoitus näyttää teille, että miten tämä pyörä kasataan, vaan kertoo vähän pikkasen enemmän tämän pyörän spekseistä. Mä sain tämän pyörän tosissaan Canyonilta. Canyon ollut mun sponssi jo 10 vuoden ajan. Canyonilta sain silloin mun Anko-Nuorgam-reissuun ensimmäisen pyörän lainaan. Ja sillä tiellä ollaan Canyonin kanssa. Ja itse olen Canyonin miehiä. Ja näihin pyörään on ollut kyllä tosi tyytyväinen. Ja on tää hurjaa näiden pyörien kehitys ollut tässä 10 vuoden aikana. Ja tää on yksi osoitus siitä, niin kuin uusinta uutta teknologiaa. Tämä on MK-runko ja tämä painaa 10 kiloa tämä pyörä. Toki siihen päälle sitten tulee kaikki niin kuin tarakat ja lokasuojat ja laukut ja härdellit. Mutta tämä setappi on kokonaan niin kuin Canyonin oma. Mistä sitten kohti tämä nyt lähtee sitten purkomaan? Pyörä tosissaan tulee niin kuin ihan raakana ilman mitään niin kuin ylimääräisiä härväkkeitä, mitä tässä on kiinni. Ja tässä on nyt periaatteessa kaikki mahdollinen, mitä voi olla kiinni. Eli edessä ja takana lokasuojat. Ja lokasuojat on niin kuin tuommoisella läpiakselilla kiinni. Eli ne on tosi nopea irrottaa. Ja sitten täällä on vaan tämmöinen klipsi, mistä tämä napsautetaan pois paikaltaan. Läpiakseli pois. Ja sitten klipsistä lokari irti. Sama takaa. Takalokari ja etulokari on tosi pitkiä, niin ne auttaa niin kuin suojaamaan hyvin sitten. Ei rapaa roisku. Tarakat on tukevasti kiinni ruuveilla 2 pisteestä ja on tosi jämäkkä ja tukeva. Tässä on valmiina tämmöiset kiinnityspisteet tuolle Ortliebin, onko se 3.0 kiinnityssysteemille, että sen laukun saa suoraan tähän kiinni. Edessä on tämmöinen snarimpi tarakka, mihin saa päälle laitettua pienen laukun. Eli molemmissa tarakassa on erikseen kiinnityspisteitä. Joten on mielikuvitus sitten vaan rajana, että mitä niihin kiinni tunkasee. Tässä on Shimanon GRX 1x12 voimansiirto ja on mulle riittänyt ihan tosi hyvin, vaikka on pitkää tuommoista asfalttilenkkiäkin jo tällä tehnyt. Ja tähän väliin huomio, että tähän mahtuu aikaista hyvän kokoinen rengas. Tässä on vakiona 45 millin kumit, mutta tähän mahtuu 50 millin kumi heittämällä. Testattu on, mutta tätä videota varten vaihdoin takaisin noin orkkisnakit. Joten meno tulee olemaan pehmeää ja mukavaa. Ei ole turhan kovaa kolkotusta sitten mennyt. Ja mikä tässä pyörässä on ollut jotenkin erinomaista myös se, että mä en ole oikein gravelilla ennen tonne niin kuin poluille ja semmoisille kapeammille reiteille halunnut mennä, koska se on jotenkin ollut epämiellyttävää. Mutta tällä sinne on pystynyt menemään.
No vähän kuin maastopyörällä ajelisi, kun saa ne leveät renkaat tonne alla. No ei nyt ihan, mutta jotenkin paljon pehmeämpää ja tukevampaa se meno siellä. Ei tarvitse pelätä, että niin kuin rengas lipsuu. Ja sittenhän tässä on tämä uusi ohjaustankosysteemi. Ja tähän mahtuu sitten kaikenlaista tarviketta ja välinettä kiinni. Ja niin kuin sanoin, niin tämä tulee ilman mitään. Ja jos sä haluut ja tarvit, niin sit sä voit ostaa lisävarusteena tähän niin kuin laukun. Tää on ihan näppärä tää laukku tässä keskellä. Tänne saa vähän evästä ja pikkutarviketta laitettua. Ja mikä tässä laukussa on hyvä, niin tähän päälle saa navigaattorin sitten kiinni. Ja sitten tässä on nämä Ergonin aeropaarit. Itse on säätänyt ne kaikistaan korkeammalle kohdalle. Niin nämä on niin kuin toiminut mulla tässä pyörässä ihan tosi hyvin. Ja itsellä auttanut se myös, että säätää nämä mahdollisimman leveälle, noi kyynärpehmusteet. Että se ei ole liian kapea se ote, niin mahdollisimman leveä, niin se on paljon niin kuin tukevampi ajaa. Ei ole semmoinen niin kuin vopeliolo koko ajan siinä. Ja sitten täältä löytyy Canyonin omat pikku snackpackit molemmilta puolilta. Ja kun laukkuihin päästiin, niin täältä ylältä löytyy tämmöinen top tube-päki, mihin mahtuu tosi hyvin kamaa. Ja sitten on tämä runkolaukku, tämä Fitlock-systeemi. Tämä on kyllä hauska, koska tämä, missä se on? Se on tuolla. Pitäisi ottaa juomapullo pois. Niin näytetään saman tien. Niin, kiinnityssysteemi on niin kuin tämmöinen. Eli ei tarvii mitään remeleitä eikä muuta, vaan niin kuin tämä laukku laitetaan tämmöisenä. Täällä on ylärungossa palikat, mihin tämä laitetaan kiinni. Noilla magneeteilla se napsahtaa paikkaansa helposti. Niin se on siinä. Hyvin tilava ja tukeva laukku. Ei ole rytytyksessä tipahtanut pois paikaltaan. Ja sitten toki 2 sideloaderia. Ja näihin on helppo juompullo pistää kiinni, kun se napsautetaan vaan tuosta sivusta. Ne valot. Yes. Eli tässä on lupinen valot, jotka ottaa virtansa sieltä napadynamosta edestä. On takavalo ja sitten on täällä tämä etuvalo. Ja tässä etuvalossa on periaatteessa 3 kirkkautta. Kun painaa pitkään nappulaa pohjassa, niin tulee tämmöinen niin kuin kaikista hienoin, miedoin valoteho. Ja sitten on niin kuin tämä perusvalo, millä on pärjännyt tosi hyvin ajaa. Mä oon oikeastaan ajanut pelkästään tuolla miedommalla ja välillä tällä. Ja sitten on vielä pitkät. Ja tässä kun näiden 2 välillä vaihtelee, niin se on lyhyet tai pitkät. Ja sitten jos haluaa sen miedoimman valoteho, niin sitten taas painaa vaan tästä pitkää, niin se tippuu sinne. Semmoinen homma on tämän pyörän akun lataamisessa. Eli ei ole sähköpyörä, vaan toi valojen akku. Niin kannattaa ottaa semmoinen asia huomioon, että pyörällä pitää ajaa noin 20 kilometriä tunnissa tuntinopeudella, että se alkaa lataamaan niitä akkuja. Ja että se kunnolla latautuu, niin valojen on ollut silloin olla hyvä pois päältä. Jep. Valot saa 2 tapaa päälle. Jos olet vaikka aamulla lähet lenkille töihin, mihin ikään, ja alat taluttaa pyörää pois autotallista, niin ne valot syttyy automaattisesti. Toinen vaihtoehto on ottaa tämä Canyonin appi. Ja täältä pyörätallista sitten valitaan oikea pyörä. Ja täällä tämä löytyy, Grizzly. Ja kun tästä prosenttimäärästä näppää, niin se aukaisee tämän pyörä, niin sä näet täältä tämän akun varaustehon. Niin sä saat täältä tämän valot pois tai valot päälle. Ja tämän mukaan ja tämän appin kanssa sun on helppo seurata sitten pyörän akun varaustehoa.
Jotta otetaan vielä ihan kertauksen vuoksi. Pyörä oli Canyonin Grizzly CF8 Eclipse. Pyörässä on vahva, loppumattoman mukautuva hiilikuiturunko, joka on valmis kaikenlaisiin seikkailuihin. Tehokkaat lupinevalot, Canyon Eclipse-teknologia, Son Dynamo ja Canyonin Blackbox. Monipuolinen Shimano GRX Mullet voimansiirto laajalla välitysalueella. On full monty ohjaamo ja aerotangot. Korkealaatuiset TT Swiss gravel-kiekot. On tarakat, on lokarit ja on laukut. Näin. Siinä olisi pikaseen uusi fillari teille esitelty. Ja tämä Grizzlyn pahane on nyt se pyörä, millä mä lähden ensi kesänä Islantia vallottamaan. Tänään itse asiassa just tuossa pistin lentoliput tilaukseen, joten matka realisoituu koko ajan enemmän ja enemmän. Mutta onneksi tässä on hyvä syksy- ja talviaikaa, niin suunnitella reittiä, testata varusteita, testata pyörää, katsoa miten mä saan kaiken kaman ton niskaan laitettua. Joten aika hyvä kutina tässä on päällä. Mutta tällä kertaa tämmönen pikainen video. Toivottavasti viihdyit sen parissa ja jos viihdyit, niin pistä peukku ja muista pistää Fillaripäiväkirjan kanavat tilaukseen. Ja nähdään taas seuraavalla videolla. Seuraavalla videolla lähdetäänkin Itä-Lappiin. 7. päivä marraskuuta. Hyppää sitä rakalle silloinkin. Nähdään.